Tervetuloa kanavalle ja uuden videon pariin. Tällä videolla käydään läpi vähän mennyttä vuotta, eli siitä alkaa olla aika tasan tarkkaan vuosi, kun nämä mönkiä touhujen somehommat aloitin sekä YouTubessa että Instagramissa. Ja katsotaan lyhykäisyydessä, että mitä tässä vuoden aikana on tapahtunut, mitä on tarttunut matkaa. Ja sitten totta kai hypätään vähän tähän vuoteen 2025, että mitä on tuloillaan. Tervetuloa mukaan! Lähdetään siitä liikkeelle, että tämän kanavan sisältö tulee olemaan edelleen pääasiassa ajopäiviä, ajovideoita, joko yksin, pienemmällä porukalla tai isommalla porukalla, vähän riippuu. Ja no totta kai jos tarvii konetta varustella, huoltaa tai muuta, tai ajovarusteita itselle tai jotain tämmöistä, niin totta kai niistäkin sisältöä tehdään, mutta pääpaino on edelleen ajamisessa. Se on se mun juttu. No sitten jos mennään siihen, että mitä viimeisen vuoden aikana on tapahtunut, niin ollaan käyty ajamassa, on vähän kierretty muuallakin kuin näitä meidän omia uria tässä Keski-Suomessa. Eli tosiaan pääpaino on ollut West Coast ATV:n Keski-Suomen urilla. On ollut vaihtelevasti välillä pari konetta, parhaimmillaan 10 konetta uralla yhtä aikaa, ja se meno jatkuu. Tarkoitus olisi vähintään kerran kuukaudessa pitää täällä ajopäivät, ja niistä totta kai sisältöä tulee. Sitten me käytiin tutustumassa vähän uusiin ajoalueisiin, eli Itä-Suomen mönkijöiden vieraana Viinamäen reitillä. Askolassa käytiin pariuran tapahtumassa syksyllä ajamassa, ja sitten oli Laukaan ajot. Nämä kaikki oli semmosia vähän erilaisia kaikki luonteeltaan, mutta erittäin hauskoja, mukavia ajomaastoja, ja luulenpa, että tänä vuonna tullaan käymään niissä kaikissa uudestaan. No sitten totta kai konetta on vähän muokattu tässä vuoden aikana. On tullut teippisarjaa, on vaihdettu syylärinosto-sarjaa, snorkkelia, snorkkelin jatkoja. On softapuolelle tullut päivityksiä, kytkintä on vähän säädetty ja niin edelleen. Näistä kaikista löytyy tarkempaa sisältöä, kun katsot näitä edellisiä videoita. Ja iso kiitos kuuluu kaikille mukana olleille yhteistyökumppaneille, eli Vauhti Varikko, Powersport Calibrations, Design by Hiisi, Speed Stickers ja Mönkiä Varikko. Ja ajoaikahan on 12 kuukautta vuodessa, eli meillä ei off-seasonita tunneta, me ajetaan ympäri vuoden ja erilaisissa maastoissa. Ja kun ajetaan paljon, niin mahtuu myös paljon mukaan hyviä ajokavereita. Haluankin kiittää kaikkia, ketkä on ollut mukana samoilla ajopäivillä, samoissa ajotapahtumissa. Kiitos ja nähdään taas. No mitä sitten tapahtuu vuonna 2025? No, ajot on se juttu, eli ajopäiville osallistutaan. Sanotaan, että pohja on se, että West Coast ATV:n Keski-Suomen ajopäiviä on tarkoitus järjestää 12 kappaletta, eli kerran kuukaudessa. Sen lisäksi totta kai on tarkoitus lähteä käymään vähän muuallakin, niin kuin viime vuonna käytiin. Niin sanotaan nyt näin, että jos mietitään, että me ollaan tässä Keski-Suomessa, niin tästä tarkoitus olisi vähän lähteä niin kuin joka ilmansuuntaan käymään jossain ajotapahtumassa. Mutta se, että mitä meillä on suunnitelmissa, sehän selviää vaan kun tilaat tämän kanavan. Haluaisitko nähdä mut ja mun mönkiä jossain kisassa? Heitä tonne alas kommenttia, että missä kisassa haluaisit mut nähdä. Katsotaan, jos vaikka ajatukset menee yksin. On nimittäin käynyt mielessä, että voisi johonkin kisatoimintaan tänä vuonna lähteä katsoa vähän meininkiä, ja siitäkin tulee sitten tarvittaessa, mikäli näin tapahtuu, niin vähän videota, että miten siihen valmistaudutaan, tarviiko koneen setuppia jotenkin muuttaa ja muuta, niin pistä kommenttia tonne alas. Haluatko nähdä mut jossain kisassa? Tänä vuonna on myös tarkoitus parantaa sisällön laatua ja vähän ulottuvuuksia, muun muassa sillä, että on hommannut dronen, niin saadaan vähän erilaista näkökulmaa noihin ajovideoihin. Sen lisäksi olisi tarkoitus vähän parantaa tätä valaistusta ja ehkä vähän kuuluvuuttakin, eli jotain mikrofonia tai muuta on tarkoitus järjestää. Ja jos sua nämä mun videot kiinnostaa, niin pistä se kanava tilaukseen, jos se ei jo ole. Näille videoille on nyt tullut ihan mukavasti katselijoita, tilaajia ei ole tullut nyt paljon lisää, niin tehdään tämmönen haaste. Eli jos me saadaan
toukokuun viimeiseen päivään mennessä 500 tilaajaa tälle mun kanavalle, niin mä arvon 1.6. huoltopaketin sun mönkijälle. Ja otetaan tälle haasteelle semmoset säännöt, että toukokuun viimeinen päivä tällä kanavalla täytyy olla vähintään 500 tilaajaa, ja tämän videon alle kommentoineiden kesken arvonta suoritetaan. Ja palkinto on tosiaan huoltopaketti, ja se huoltopaketti on sellainen, mikä löytyy Mönkijän Varikon verkkokaupasta. Ja arvonta suoritetaan 1.6. Miltä kuulostaisi Adventure-retket? Niin kuin kaikki mun videota seuranneet tietää, niin mä tykkään ajaa maastossa. On se sitten pehmeätä, upottavaa, kovempaa pintaa, kalliota, kivilaajelua tai jotain tällaista, mutta ennen kaikkea se maastoajo, niin se on niinku se meikäläisen juttu. Ja tuo mun konekin on rakennettu sinne maaston puolelle. Mutta nyt on sitten taas kiehtonut ajatus lähteä vähän retkeille tämän vuoden aikana. Mä tykkään käydä retkeilemässä näin niin kuin muuten, jo koirien kanssa kansallispuistoja kävellä ja muuta, käydä vaeltamassa useamman päivän telttaretkiä tai näin päin pois. Ja nyt on käynyt mielessä tällainen näiden asioiden yhdistäminen tänä vuonna. Eli haluaisit sä nähdä, että miten toi mun maasto on tehty mönkiä, mitä sille täytyy tehdä, mitä ehkä otetaan mukaan, täytyykö koneen niin kuin asetuksia tai ehkä rengastusta, mitä sille täytyisi tehdä, että päästään lähteä jollekin adventure-retkelle. Sanotaan vaikka, on se sitten päivän 2 reissu tai 3-4 päivän ihan telttamajoitukselle joku adventure-retki. Vaikka esimerkiksi näitä TED-reittejä, niin olisiko tämmöinen mielenkiintoista? Haluaisitko nähdä sellaista sisältöä? Heitä kommenttia tonne alas. Kiitos kun katsoit tämän videon. Heitähän videolle peukkua. Kommentoit tonne alas, niin pääset osallistumaan siihen huoltopaketin arvontaan, mikäli saadaan se 500 tilaajaa tälle kanavalle. Ja tämä huoltopaketti muuten, niin se on muuten mun seuraavan videon aihe. Kannattaa katsoa. Eli tosiaan Mönkijän Varikon verkkokaupasta on tilannut tällaisen huoltopaketin ja pääsee sitä itse testaamaan nytten. Ja täytyy sanoa, että taas siinä videolla pientä kontenttia tulee, niin se kannattaa katsoa. Älä jätä väliin. Mutta ei mitään. Kiitos kun katsoit tämän videon. Palataan seuraavalla videolla. Morjes!